päivää, kaunit naiset, eli nyt tuntis kuuletiin. Eli laulun nimi oli Syke ja luonnollinen kaunis nainen. Eli tervetuloa tähän liikastudioon. Eli meidän pääpeli on tämä Karpat Pelikans, eli kaikki pelit alkaa tällä. Eli täällä on 6 kappaletta ja kaikki pelit alkaa tällä. 18 kortit eli puolin 7 ja lähetys ja liikalive studio alkaa silloin 6 eli 18. Sitten kaikki pelien lähetykset alkaa varsin yli 8, eli 8-6, eli 12-15. Eli tänä on Jukurit Jyp, Kalpa HPK, Karpat Pelikast, KK Lukko, Kalsaipa IFK ja Tappara Port. Mennään sarjataulukon pari. Ykkösellä on Tappara, 37 pistettä. Kakkosella Karpat, 30 pistettä. Kolmosella on Lukko, 27 pistettä. Nelosella on Jyp, 22 pistettä. Viides on HPK, 20. Kuudes on KK, 20. Seitsemäs on Pelikans, 20. Kahdessa on Jukurit, 11 pistettä. Yhdessäs on Saipa, 12 pistettä. Kymmenessäs on IOK, 12 pistettä. Yhdessäistä on Assat, 17 pistettä. Viidesoista on Ilves, 16 pistettä. Kolmastoista on Kalpa, 16 pistettä. Ja neljästoista on Tepsi, 12 pistettä. Ja 15 on Vaasan Port. Eli Jukurit Jyp, tänään ei pelaa Port, Ilves, Ässät ja Jukurit Saipa. Oli 6 ottelua, eli Ässät, Ilves, Tepsi. Eli Tepsi, Ilves ja Ässät ei pelaa tällä viikolla 3 peliä. Seuraava pelipäivä on perjantaina, eli ja lauantaina myös pelipäivä. Ja Jukurit Jyp. Jukurit on 8. ja Jyp 4. Eli Jukureilla on 11 pistettä ja Jypillä on 22 pistettä. Eli aika tasaista on nyt sarjataulukko. Sitten Kalpa HPK, Kalpassa on 13 ja HPK on 5. Kalpalla on 16 pistettä ja 5 ja HPK on 20. Karpat Pelikans, Karpat on 2, 30 pistettä. Ja sitten on Pelikans 7, eli 20 pistettä. Jos puhutaan Pelsuista. Pasi Nurminen lähti Pelsuista. Eka peli ilman Ville Nieminen pelasi ilman Pasi Nurmista. 0-3 tappio. Sitten tuli vieraissa Tepsi. 1-0. Eli 2 maalin, eli maaliero on 1-3. Eli se on mennyt huono. Ja jos lasketaan viimeiset kuukautet, eli viimeinen kotivoitto Normiajalla on takaa 13.9. vielä. Voitti siinä joko 3-0 viimeinen varsinaisvoitto kotona. Se on Pelikas on huono joukkue. Ja näytti sitä ensimmäiset 3 peliä. Pelasi, sai 3 ottelussa 6 pistettä. Se on oikea. Sitten alkoi peli alkaa, porttipelin jälkeen alkoi huonontua. Just. Ja kotona
YK kolme häviön pukkissa. Piasaita on hyvä, juttu. Sitten on Lukko KK. Lukko KK, eli Lukkon kolmas ja KK:n kuudes, eli Lukon on 27 ja KK:n on 20 pistettä, eli aika hyvä. Sitten on Saipa IFK, Saipa on 9-18 pistettä ja IFK on 10 samoissa pistettä 18, eli Saipa IFK elintärkeä pistet on myös jaossa. Siinä tilussa, eli 1-10. Sitten on Tappara Pors. Tappara on 1, 37 pistettä. Ja, ja Pors on 15-11 pistettä, eli 1 vastaa Jumbo. Eli miten Pors pelaa vieraissa Tappara vastaan. Ja perjantaina on Tappara Ilves. Aika herkku. Ja katsotaan maali. Tinket eli kolmosen morliita parasta. Kanadan lainen 6-1, eli 15 pistettä. Katsotaan tämä ranskalainen Bernard Tapparasta 1-7, eli 16 pistettä. 1-6 Tapparasta 8-1, eli 15-17 pistettä. Suomalainen. Jos puhutaan Sistä. Sät on 11. Alkoi hyvin. Kausi. Alkukausi. Niin. On tullut voittoja, häviöitä, voittoja, häviöitä. Sitten viimeiset 5 ottelua on saanut vaan 2 pistettä. Ässät. Voitti Tapparan, sen oli ainoa voitto tässä viimeiset. Eli voittiin siinä 1-2 Tapparan. Rääkkäisiin 10 voiton bukken. Eli ässät. Ensimmäinen ottelu ässät Kalpa. 0-1 tappio. Sitten Tappara ässät. 1-2 rankkäisiin voitto. Sitten ässät hävisi 0-3 Saipalle. Sitten hävisi Lukolle 4-0. Sitten IFK:lle 1-3. Eli nyt on 3 hävien pukkeessa ässät. Eli näytti siitä, että ässät taistelee top 6 paikasta. Ässät on vielä 3 pistettä siihen 6. Eli on aika sellainen tämä 4-13. Siinä väli on aika tasainen, eli 5-6 pistettä mahtuu 10 joukkuetta. Eli se on aika tasaista. Eli ja asian seuraava vastustaja on silloin Pelicans vieraissa. Pelicans on huono kotijoukkue on ollut. Eli nyt tulee ässät. Eli viimeinen varsinaisvoitto Pelicans oli avoisen viikolla, eli 13.1. IFK:lla 3-0. Eli miten, ja ässät on mennyt taas ulosi, eli miten on mielen tiitoisen ottanut tällä viikolla Pelicans ässät. Sitten lauantaina on sillä on ässät typ, eli kotona typpi vastassa. Eli elintärkeä pisteet. Pisteitä. Sitten Turun palloseura on ehdottanut tämä urheilujohtajan tepsi. Eli se halusi itse urheilujohtaja halusi laittaa antaa pokkut tälle kastille. Eli tästä ei on tullut Kalle sanoa, varmaan sanoivat luottaa Kallikastiseen vielä. Eli se on hyvä juttu. Niin, on nyt runtaisajan nelonen ja Stepsi kastaitti porttiin vieraissa pelissä sen 7 häviöpukkeen.
paitsi johti Portia 5-1 ja voitti sen rankkaisen 6-5. Eli sitten hävisi seuraavalla päivänä kotona Pelsuille. Jep. Eli viimeiset 8 peliä vaan 2 pistettä. Se on huono juttu. Se on huono. Viimeinen varsinaisvoitto on viimeksi ollut Tepsillä. 22.11. Tepsiä asia vastaan. Se on huono juttu. Joo. Katsotaan, miten päättyivät pelit. Eli lauantai-pelit. Eli HPK voitti Jukurin 4-3, JYP voitti Kalpan 5-0, Karpat voitti KK 0-1, Tappara voitti Saipan 1-4, IFK voitti SL 1-3, Lukko voitti Ilvesen Rankkari 2-0 ja Pelikas voitti Tepsin 0-1. Ja silloin oli täyskierros ja seuraavan kerran pelataan perjantaina. Eli silloin 5 ottelua, eli silloin on hieno ottelu JYP IFK Karpat Tappara. Eli JYP IFK, sitten oli Karpat Kalpa, Lukko Tepsi. Eli sitten Pelikas tässä Tappara, eli 3 hieno ottelu on JYP IFK, Lukko Tepsi ja Tappara Ilves. Siinä on 3 hienoita ottelua hienoita perjantaina. Sitten lauantaina on täyskierros, eli 7 ottelua. Eli 7 ottelua on silloin lauantaina. Ja siellä on vastaansa S, JYP, HPK, Karpat, Ilves, Pelkas, KK, Jukurit, Kalpa, Tappara, Port, IFK ja Tepsi Saipa. Eli silloin on hieno kamppailu myös. Eli Ilves, Pelkas on myös hieno kamppailu. Eli kannattaa myös tämä Port, HPK, Karpat, viime vuoden vidalit taas vastaansa toisen kerran. Eli Karpat voitti silloin 12.9. 3-2 viereistä HPK-ohjaajalla. Eli kiitos, että olet katsoneet tähän asti. Nyt tulee tämä Kari Vepsä. Eli onnen maa. Olkaa hyvä, eli nähdään, että rakkaat kauniit naiset ja moikka. Onneni suihin sinut ja oin suruton.
Kiitos.